Julkisuus, kriittisyys. Mä oon Salmisen Juska. Oon kierrellyt jonkun verran kertomassa omaa him-tarinaa. Ja siihen kuuluu jonkun verran tuskaa, onnistumisia ja menestymisiä. Mä omalla kohdalla tähän alkuun menen aika paljon syvää päätyy. Sellainen tarina kävi jo ennen tätä koko settiä. Menin armeijaan, masennuin, josta en tiennyt yhtään mitään silloin. Mä jouduin lopettamaan armeijan. Puoli vuotta kattelin ympäri ämpäri taivasta ja maata, että mitä mulle tapahtuu. Mä olin sitä ennen Donnacoossa töissä baarimikkona, se oli siistein paikka ikinä. Puolen vuoden jälkeen uskalsin mennä sinne ensimmäistä kertaa. Kävelin niitä rappusia ylös. Kaveri tuli siihen viereen ja sanoi, että olipa vitun noloa, että lopetit intin. Se oli mulle sellainen hetki, että tuntui tosi pahalta ja mä muistan sen. Meillä on tässä vieraana Tuukka Temonen. Tervetuloa. Kiitos paljon. Mä Tuukka, sun kohdalla me en mene nyt ihan syvää päätyy, mutta me puhutaan tässä kriittisyydestä ja julkisuudesta, niin mä oon napannut meni tonne Suomi24.fi. Okei. Miksi Tuukka ja Olka Temonen perheineen eivät syö lihaa? Varsinkin Tuukka Temonen, koska suomalainen mies yleensä syö lihaa, niin miksi hän ei syö? Siis anteeksi, mutta puuttuuko näitä ihmisiltä puolet aivoista tai jotain? Nyt Temonen kusettaa jälleen. Temosella alkaa rahapula vaivata sen verran kovasti, että kaikki keinot on otettava käyttöön. Temonen on hermoheikko ja ylimielinen kusipää, taiteilija ei hänessä ole lainkaan. Hävettäisi olla tollainen feikki esittäjä. Mä en halunnut aloittaa sitä silleen, että tästä tulisi huono fiilis, mutta nuoret käsittelee näitä tunteita ja mulle tulee tossa sellainen fiilis, että täällä takana on kiusaaja. Mikä fiilis sulle tulee? Niin se kritiikkihän on siinä suhteessa vaikea, että ja palaute yleensä ja mielipiteet, että sitähän alkaa pohtimaan, että onko siinä perää, mitä ihmiset sanoo. Ja loppujen lopuksi, kun me ei olla niinku kauhean yksioikoisia eikä olla just sellaisia, miten me niinku itse ajatellaan, niin tossahan on se, että mä pohdin, että oonko mä tollanen. Ja mä pystyn ehkä noista kommenteista myöskin tunnistamaan sen itseni ja pohtimaan, että hetkinen, että teekö mä niitä asioita just siitä syystä, mitä ihmiset olettaa ja väittää. Ja se, että sehän on niinku, että onko mun raha loppu, kun pitää tehdä jotain, niin olen sitä pohtimaan, että onko se mun motiivi tehdä, mitä mä teen. Tai sitten jos kusettaa jotain, niin sit kun tämä julkisuus, tai siis julkinen ammatti on semmoinen, missä pitää myöskin kertoa tarinaa, niin onhan se tälleen kansankielellä kusettamista. Et kyllä mä joudun niinku pohtimaan, että niin, et oonko mä tollanen. Ja kyllä mä noi oon. Mutta sit mä oon myöskin jotain muutakin. Mä oon aika yllättynyt tuohon noin, että sä tietyllä tavalla, mä olisin ihan varmasti ollut siinä, että enhän oo. Mutta hyvä, että siis sä löydät tuolta jotain. Helvetissä, tietenkin. Eli siis luotko sä illuusiota itsestäsi? No osittain joo ja osittain ei. Siis silleen pitää olla rehellinen, että julkisessa ammatissa on tietenkin se joku julkinen kuva tietenkin, mitä koittaa vahvistaa ja koittaa myöskin vastata niihin odotuksiin. Sitten on se taso, mikä on sitten se oma itteensä. Ja sitten on vielä sen alla on semmoinen taso, mikä on se oma sisin, ja sitähän niin kuin harvemmin missään sanoo tai puhuu tai kertoo. Ei edes välttämättä vaimolleni Olkalle. Et saattaa niin kuin tulla, mä en tarkoita sitä, että siellä sisimmässä on mitään semmoisia suuria valheita, mitä ei saisi eikä haluaisi kertoa, vaan ne on enemmän niitä todella
pohjimmaisia ja perimmäisiä ajatuksia, mitä ei osaa itsekään vielä jäsennellä, joita joutuu koko elämänsä aikana pohtimaan. Ja enemmän ne liittyy siihen, että mikä mä oon ja mihin mä menen ja mikä mun tarkoitus on täällä ja olisiko muita vaihtoehtoja ja mitä mä sitten ajattelen ihan lopun kaiken, vaikka esimerkiksi susta. Että onhan mulla on semmoinen arkipäivän taso, minkä mä pystyn vastaamaan heti, mutta sitten jos mä menen niinku ihan todella niinku syviin ajatuksiin, niin en mä ole niitä niinku jaa kenenkään kanssa. Olkahleinen pystyy sanoa, mutta ei se ole niinku, miksi myöskään keskustelisimme niistä niinku syvimmistä ajatuksista, mitä mä ajattelen susta, niin kenenkään kanssa, koska mulla ei myöskään ole ihan selkeät vastauksia. Eli pointti on siis monipolvinen vastaus, että emme koskaan sit loppujen lopuksi opita tuntemaan itseämme ja muuthan vaan saa nähdä meistä sen mielipiteen tai näkemyksen, minkä joku muu on luonut. Tämähän on sellainen, minkä kanssa nuoret joutuu kamppailemaan periaatteessa koko ajan teini-iässä. Ja sä analysoit sen nytten yli 40-vuotiaana jo melkoisen hyvin. Sulla on toi elokuvahomma sun työ. Sä työskentelet myös nuorten kanssa. Niin miten sä koet, kun sä otat esimerkiksi lapsia, nuoria näyttelijöitä sinne, niin onko sun mielestä siinä vaiheessa jo vähän sellaista herkkää paikkaa niille se, että koet sä, että heille voisi tulla jotain itsetuntokriisiä näistä leffarooleista? Eihän siitä tekemisestä tule. Miksi ihmeessä siitä tekemisestä tulisi mitään itsetuntokriisiä? Mutta se kriisi syntyy vasta siinä kohtaa, kun se on ulkona tai se on tulos ulos ja miten muut alkaa suhun suhtautumaan. Sen jälkeen, että sulla on joku rooli tai joku paikka jossain, mitä muutkin pääsee myöskin tarkastelemaan ja pääsee olemaan jotain mieltä. Mutta ei se tekeminen synnytä mitään, mikä ihmeen takia, tai no on toki, no ei. Se tekeminen ei itsessään synnytä mitään, mutta se nuori alkaa, jos se alkaa vaikuttaa, niin se alkaa jo miettimään heti siinä kohtaa, kun se tekee, että mitä muut musta ajattelee tämän jälkeen. Mutta se tekeminen ei synnytä itsessään mitään. No yhden siis esimerkin. Me tehtiin Ylen lasten ja nuorten ohjelmia, missä vaihtui juontaja, semmoista sarjaa. Ja vaihtui juontaja, siinä on lyhyitä tämmöisiä ikään kuin vähän sketsityyppisiä esimerkkivideoita. Ja meidän ensimmäinen käsikirjoitus, mitä me oltaisiin tehty sen juontajan tai näyttelijäjuontajan kanssa, niin olisi ollut kohtaus vessassa, missä se on pissalla ja joku tulee sinne vessaan samaan aikaan, kun ei ole tajunnut laittaa ovea lukkoon ja sitten mitä siihen niin kuin tilanteeseen liittyy. Niin oli 16-vuotias näyttelijä. Niin me joudun kyllä soittamaan Yleisradion tuottajan, mä en suostu tekemään tätä. Okay. Tämä ihminen, joka tulee sinne kuvauksiin, niin siellä on ensinnäkin 40 setämies, joka ensitöikseen pyytää sen menemään vessaan pissalle ja me kuvataan sitä. Tätä mä en suostu tekemään. Et mä en halua olla se ihminen, joka vaikuttaa tähän nuoreen naiseen vahvistamalla sitä mielikuvaa, että just ohjaajat on limaisia äijää, jotka haluaa saada ne pikkarit laskettua. Sitten sitä ei tehty. Sitten mä sanoin, että en mä suostu mitä missään muuskaan tilanteessa tekemään tämän kanssa, että sitten meidän niin kuin Julia saa se hoitaa, että mä en niin kuin osallistu siihen. Joo. Niin kyllä mä tätä mietin, että nehän on ne vastuut tietenkin, mitä aikuisilla on, jotka joutuu nuorten kanssa olemaan, jotka tulee niin kuin semmoiseen julkiseen esillä olevaan ammattiin. Mutta sitten nuorethan myöskin valitsee sen itse laittamalla omaehtoisesti jonkun ihanteen itsestään verkkoon. Ja kyllähän se muokkaa ja se on ihan hirveän vaikea asia ja en mä oikein
mulla ei ole niin kuin lopullista mielipidettä tästä asiasta, että miten mä siihen suhtaudun. Joo. Tämähän on nyt tämä sosiaalinen media luonnollisesti tuonut ne oikein ihan full throttle, ja siis on puskettu täysin se altistaminen siihen, mikä se on, niin tätähän se ei aikaisemmin ole niissä määrin ollut. Sä olet ollut julkisuudessa, koska oli sun ensimmäinen julkisuushomma? Oliko Apulanta vai oliko sitä ennen jopa jotain? Mä oon muistaakseen ollut koulujen välisessä uimaviestijoukkueessa ja voitimme pronssia tai hopeaa ja olen ollut siis niin kuin mitallin kanssa paikallislehdessä. Ja sitten on ollut joku, että me ollaan oltu ehkä isän kanssa jossain messuilla, missä on sitten kysytty mielipidettä kuluttajilta, että mitä mieltä ne on ollut messuista ja siitä on tullut joku lehtijuttu. Että kyllä niitä semmoisia paikallislehtinäkyvyyttä on ollut ennen Apulantaa, mutta tietenkin Hot Hithan on ollut sitten semmoinen ensimmäinen TV-esiintyminen vuonna 1992. Tuliko sulle sellainen kipinä siitä, että jes, mä pääsin lehteen, mä olin julkisuudessa? Antoiko se minkälaisia fiiliksiä? Mä vähän vedän tähän, koska se on niin selkeä tällä hetkellä, että julkisuus koetaan ammattina. Sinne on mahdollisuus mennä nuorten hyvin helposti, ja mä puhun vaikka parikymppisistä nuorista. Nuoret ei ole vaan teinejä. Niin oliko sulla silloin yhtään mitään, että jes, mä oon lehdessä, mä haluan tätä? Ei, koska siis mä joudun opponoimaan sitä, ja mitä aina sanonkin, että julkisuus on ammatti. Näin. Se ei vaan, että voi tehdä jotain, joka tulee julkiseksi, josta ihmiset niin kuin arvostelee tai ihailee tai ei pidä yhtään. Niin se on mun mielestä toki niin kuin eri asia. Ja kun Apulannasta varsinkin on ollut lehtiartikkeleita tai haastatteluja tai levyarvosteluja tai mitä tahansa, niin olen ne tietenkin talteen ottanut. Ja mä oon ollut ihan hirveän ylpeä siitä, että se mitä me ollaan tehty on noteerattu toimittajien keskuudessa tai levyarvostelijoiden keskuudessa tai ihan jopa niin kuin, kyllähän ihmiset kirjoittaa niin kuin omia tekstejäänkin lehteen ja nehän on niin kuin kaikkein parhaimpia, että joku kirjoittaa mielipidekirjoituksen jostain. Niin mä oon ollut hirveän ylpeä siitä, mä oon edelleen tosi ylpeä siitä, että jos joku todellakin kiinnostuu niin paljon meidän puuhastelusta, että haluaa tehdä siitä lehtiartikkelin, niin mä koen sen aina jotenkin hienoksi. Halusitko siihen silloin, ruokkiko se itse se julkisuus siinä Apulannassa, että sä olit ylpeä siitä, mutta mä vähän kaivan sitä, että no puhutaan siitä ihan suoraan, että kusi nousee päähän ja susta tulee erilainen, niin halusitko mennä sinne lavoille ja näyttää, että mä oon Tuukka, mä oon Apulannan Tuukka, vai tuliko jopa kuori siihen päälle? Niin siis se on nyt, tämä on niin kuin silleen vaikea kysymys ja asia käsitellä, koska siis se tunnettavuushan määrittelee sen, että miten hyvä se oma työ on, miten paljon se kiinnostaa ihmisiä. Ja just jos ajatellaan Tonia ja Sipeä, joka on, mähän en ole mikään niin kuin superjulkkis, mutta Toni on. Ja mun hyvä ystävä Arman on. Et mihin tahansa ne menee, niin ihmiset katsoo ja supattaa ja tulee kysyä nimmaria ja selfieitä. Mullahan ei ole sitä ongelmaa. Ja se, miten ne muut ihmiset suhtautuu niihin, niin se vaikuttaa siihen, että miten paljon niiden työtä arvostetaan. Ja jokainen, jopa nuorikin, haluaa sen, että sen työtä arvostetaan ja se saa siitä tunnustusta. Ja se, että jos sen tunnustuksen saa omasta työstään julkisuuden kautta, siis julkisen tunnustuksen, niin en mä tiedä, onko mitään muuta parempaa tapaa saada niin kuin palkintoa omasta työstään kuin sen, että kaikki tietää, että mä oon onnistunut jossain. Nyt puhun niin kuin itsestäni, mutta tarkoittaa samalla niin kuin muitakin. Ja se on niin kuin, koska ihminen tarvitsee sen kiitoksen sille omalle tekemiselle ja hyväksynnän, niin mun on niin kuin vaikea nähdä sitä ongelmana. Et me ollaan siinä suhteessa onnekkaita ihmisiä, että me saadaan, minä siis ja ystäväni, tässä tapauksessa Toni ja Arman, jotka saa jatkuvasti sen ihmisten hyväksynnän.
Mutta sen kääntöpuolella tulee myöskin sitten se, että ihmiset on halukkaita kritisoimaan sitä, mitä ne näkee tai kokee näkevänsä tai luulee näkevänsä. Ja jos nuori joutuu semmoiseen, niin se on itselleenkin vaikeaa, se on varmasti Tonille vaikeaa, Armanille, monelle muulle hyvin vaikeaa, niin se on ihan taatusti sille nuorellekin erittäin vaikeaa ja ristiriitaista. Kyllä mä näkisin, että sä oot kuitenkin julkisuusarvolta sellainen Olkan kanssa, että ei välttämättä niitä selfieitä joka puolella tulla hakemaan, mutta kyllä teidät tunnistetaan. Että kyllä se niin kun, vaikka sä vähän itseäsi pistät alaspäin, että jos mä oon soittanut Himissä, niin mua ei tunnistettu silloin, mua ei tunnisteta nyt, mutta kyllähän sut nyt tunnistetaan, että sä vois sitä kieltää. No joku tunnistaa, en mä sitä niinku kiistä, mutta mun mielestä siis se, mistä mä oon erityisen niinku tyytyväinen, niin joku mulle sanoi ihan siis kuukausi sitten, että jos on elokuva-alalla, niin silloin pitää tietää se, mitä me tehdään. Ja se oli mun mielestä semmoinen niin kuin merkittävä tunnustus, että kyllä mä kuulun kotimaiseen elokuva-alaan ihan merkittävänä osana. Kyllä. Ja jos haluaa kotimaiselle elokuva-alalle tulla, niin pitää tietää Markus Selin ja pitää tietää Jasper Pääkkönen ja pitää tietää myöskin, mitä mä oon tehnyt. Kyllä. Eikä se tarkoita sitä, että tykkääkö niistä elokuvista tai ei, vaan että se meidän tapa tehdä ja toimia ja olla on sille alalle ihan niin kuin merkittävä häiriötekijä, joka pitää myöskin tunnistaa. Mä tuossa ennen tätä haastattelua otin yhteyttä Joona-Pekka Mieloseen, joka on Pertsassa ja Kilussa ollut. Ja on se on se apulaisohjaaja. Joo, apulaisohjaaja. Kyllä, joo, tiedän. Nauttii yli kaiken tällä hetkellä siitä, mitä tekee. Mutta hän on varsin arvostettu ja tunnettu tekijä. Joo, ja siis mä arvostan kanssa tosi paljon, on tosi kiltti ja mukava ja on ollut samoissa tuotannoissakin sitten ihan harjoittelijana aikuisena, mutta hän Pertsä ja Kilun aikoina mietti sitä, että ensimmäisen kerran kun pääsi sinne, halusi paljon julkisuuteen, mutta siitä tuli jo se rooli. Hän oli harrastelija teatterissa, kova futismies, niin futiskentillä huudeltiin sitten roolista, mikä onkaan, niin hei Nokipoika, tuu tänne, hei Romeo, tuu tänne. Niin pikkuhiljaa alkoi murenemaan se intohimo siihen. Saati sitten, kun meni salkkareihin, niin alettiin kritisoimaan jopa ulkonäköä, jolloin alkoi niin kuin se intohimo laskemaan näyttelemiseen. Onko sulla tullut minkäänlaista samanlaista siirtymää tuonne elokuva-alalle, että tuntuuko sulta missään vaiheessa vaikka Apulannassa tai siinä, että hei, ei mua nappaa tää homma. En mä halua, että mä oon esillä, vaan mä haluan mennä jonnekin muualle paikalle, missä mulla olisi hyvä olla. Ei se ole ollut, siis musiikin soittamisen syythän liittyvät kahden ison ekon yhteen törmäykseen, joka teki sen niin kuin jatkamisen mahdottomaksi. Eli jomman kumman piti väistää. Se ei ole ollut silleen, että mä en halua tätä enää tai muuta. Mutta kysymys oli tietenkin enemmän siitä, että bändistä on jääty sen takia, että halusi jonkun uran, mikä on itsensä luoma. Että mehän sitten kuitenkin bändissä ollaan yksi osakoneisto. Ja sitten selkeästi meillä on Virtanen se lahjakkain musiikillisesti. Eikä se ole mun juttu. Yeah. Niin sitten halusi tehdä jotain omaa. Mutta en mä siitä nyt olisi, mitä hittoa, niillä on 9 miljoonaa liikevaihto, niin ei se nyt olisi ihan älytön sanoa, että joo, en mä tommoista halua. Ja bändihän on ihan mahtava asia ja siihen liittyy paljon niin kuin kivoja asioita myöskin. Mutta se ei ollut mun ura niin kuin siinä hetkessä. Mä pikkasen skauttasin tuolla noin, niin sä just sanoit, että sä loit sen illuusion, että sä oot soittaja. Joo. Ja mulla on niinku, mun sydän sykkii samaa tahtia sun kanssa tässä näin, että meillä on pian samankaltaisuus näissä meidän tarinoissa. Eli mä loin ehkä kanssa sen illuusion, että mä olisin soittaja, koska mä en ollut. Mä iskin hameen päälle, pistin 3 sointua ja olin esiintyjä. Ja mä nautin siitä yli kaiken, mutta se paine söi mut. Ja se söi mut se niin kuin kriittisyys itseeni. Ja mä olisin kuollut sen jälkeen, kun mä lopetin siihen, että mä en enää pystynyt, että jos some olisi syönyt mut silloin.
sä oot joskus tai aika useinkin iskenyt vastaan ihmisiä kohtaan, jotka kritisoi sua tässä leffa-alalla, missä sä oikeasti oot hyvä. Niin miten sä jaksat tämän tällaisen, että jengi niin kuin kritisoi sua, sun töitä, sua henkilönä, mitä täällä nähtiin, teidän perhettä jopa. Onko joskus voinut mennä sisämmälle sinne perheeseen lapsiin tai muuta? Onko sulla kuori vaan, oot sä vaan niin kova jätkä? Mullahan on vaan siis näkemys elokuva-alasta, kotimaisesta. Ja mä en niin kuin itseni luokittele, se, että onko hyvä tekijä tai ei, niin totta kai niin kuin itsestään tykkää ja tykkää siitä omasta jäljestä, mutta että onko se niin kuin oikeasti hyvää, niin en mä ole siitä ihan varma. Mutta se on semmoista, mistä niin kuin itse tykkää. Mutta se, että onko se niin kuin oikeasti taiteellisesti korkealaatuista, niin eihän se sitä ole millään muotoa. Mutta mun mielestä se elokuva-ala on kuitenkin, se on elokuvateollisuutta ja sitä pitäisi käsitellä ja sitä pitäisi keskustella eri lailla kuin siitä keskustellaan nyt. Ja mä jaksan kyllä sitä establishmenttia elokuva-alalla kyllä todella paljon haastaa. Nyt siinä on vaan se semmoinen ongelma, että elokuva-alan haastaminen, niin mähän saan sen tehtyä tosi helposti Ilta-Sanomien tai Iltalehden tai Suomi 24 tai joku tämmöisen kautta, mutta sehän ei ole se oikea foorumi käydä sitä asiaa läpi, koska sitten se keskustelu menee tohon noin, mitkä oli noin esimerkit. Ja ne ei poista sitä ongelmaa, että meidän elokuvasäätiö kuitenkin pyrkii rajoittamaan kotimaisen elokuvan kehitystä. Ja se pyrkii rajoittamaan sitä merkittävästi. Se ei anna, se on kuitenkin valtiollinen instanssi, mikä on opetusministeriön alaisuudessa niin kuin itsenäinen säätiö. Ja lähtökohtaisesti säätiö toimii aina vähän niin kuin hämärästi, koska säätiö ei se kontrolli ja valvonta. Niillä on niin kuin näennäiset valvonnat, mutta eihän niitä ei tarvitse ikinä, kenenkään säätiössä ei tarvitse perustella mitään. Ja Suomi on säätiöiden luvattu maa, ja ne pitäisi mun mielestä kaikki poistaa, myöskin elokuvasäätiö. Ja sen rahoituksen pitäisi olla jotain muuta, sen pitäisi olla huomattavasti läpinäkyvämpää, ja sen fokuksen pitäisi olla jossain muussa kuin sen hyvin pienen marginaalin etujen valvonta. Ja se ei vaan pääse kasvaa tuolla muodolla. Ja se on keskustelu, mitä haluaisi tehdä, mitä niin kuin, sitähän pystyy niin kuin ruokkimaan, ihmisiä pystyy ärsyttämään helvetisti, ja mitä enemmän niitä ärsyttää, sitä enemmän ne hyökkää takaisin. Meillä on siis mun ykkösvihollinen on tietenkin Kalle Kinnunen, joka on siis hyvin voimakkaasti elokuvasäätiön niin kuin julkinen sanansaattaja tämmöisellä niin kuin ikään kuin neutraalilla statuksella. Niin hänhän on niin kuin hyvin aggressiivisesti hyökännyt sitä mun tekemistä ja persoonaa vastaan, ja hyvin harva haluaa tarttua niihin asioihin, vaan on aina helpompi arvioida sitä esiintyjää ja henkilöä. Ja mä oon aina ollut, niin kuin Apulantakin ollut, että se on niin kuin vallitsevat käytännöt pitäisi pystyä aina rikkomaan ja pohtimaan ja aina niin kuin pitäisi pystyä keskustelemaan ja miettimään tapoja, jotka voisi olla jotain muuta. Tai voidaan todeta, että kaikki muu on huono ja pysytään tässä vanhassa. Mutta siihen pitäisi pystyä koko ajan semmoiseen niin kuin itse tutkiskeluun siitä, että se mitä nyt tehdään, niin onko se niin kuin parhain mahdollinen tapa. Eli sä oot pohdiskeleva ja sä oot skarppi jätkä ja sä ehkä haluat provosoida ja välillä ärsyttää, mutta mä uskoisin, että sä oot myöskin tunnemies. Ja mä haluan viedä tän nyt positiiviseen suuntaan silleen. Joo, ja siis se on ihan niin kuin kattelin tuossa tätä aika, jonka sain, niin sitä sun Facebook-hommaa, mikä siellä tulee. Ensinnäkin se mun mielestä on ollut aina siistiä, että sulla on kaikki avustajat ja nimet siellä. Mä niin kuin sen oman nimenikin siellä valmentaessa, se on maailman siisteintä, kiitos siitä. Mutta se, että miltä se tuntuu, tai kyllä mä tiedän miltä se tuntuu, mutta kun yksittäiset ihmiset saa sun leffan kautta sen tunteen ja kehuu sitä, niin antaako se kuinka paljon vastapainoa siihen? Sä vastaat melkein jokaiselle. Niin kyllähän sussa on paljon hyvää, eikö ole? On sussa hyvää paljon. Mutta sehän on eri asia, että miten kohtelee toisia ihmisiä ja kanssaihmisiä tai niitä, jotka antaa palautetta tai jotka haluaa avata keskustelun. Niin siis sehän on niinku ihan älytöntä alkaa olemaan ihmisille
kunnioittava. Mutta eikä mulla mun niinku, mä aina niinku keskityn sit kuitenkin huomattavasti itseäni isompiin ihmisiin ja instansseihin. Mä ennemmin tykkään niinku tuulimyllyjä vastaan taistelemisesta. Et se niinku, ei mulla on niinku ihmisiä vastaan mitään. Mulla on instituutioita vastaan merkittävästi. Mä oon kuitenkin punkkari ja anarkisti ja erittäin voimakas niinku yksilön vapauksien kannattaja. Mitähän mä sanoihin tähän? Onko julkisuus nuorille siellä niin, että sinun pitää taistella instituutioita vastaan, että pärjäät siellä, ja sinun pitää kestää ulkopuolista kritiikkiä, ulkonäkökritiikkiä. Mikä sulla olisi tähän loppuun heittää sellainen, ehkä tämä on iso kysymys, mutta jotain ohjeita siihen. Nuorille on selkeää antaa ohjeita siihen, mikälaista se julkisuus voisi olla. Parhaimmillaan ja pahemmillaan. No eihän siinä oikeastaan ole, se tuntuu ehkä vähän niin kuin tyhmältä ja latteelta sanoa, mutta sehän ei saisi niin kuin alkaa ohjaamaan sitä omaa käytöstä. Ja sitä ei pitäisi koskaan ottaa kauhean vakavissaan. Eli siihen pitää niin kuin suhtautua sitten kuitenkin. Tai oikeastaan kaikki, mitä tekee julkisesti, nyt tässä tapauksessa sosiaalisessa mediassa tai sitten jos on jo jotain niin kuin tehnyt sille, että se kiinnostaa muitakin, että jos sitä tekee tuolla lehtien palstoilla, niin siitähän pitäisi pystyä milloin tahansa luopumaan. Eli siihen ei saisi hirttäytyä. Se on ehkä niin kuin semmoinen tärkein neuvo, mutta sen saavuttaminen on ihan hirveän vaikeaa. Mutta sen voi saavuttaa sillä, että löytää edes yhden ihmisen, joka pitää siitä ihmisestä myöskin ilman sitä sosiaalista mediaa. Että tykkää niinku tälleen näin siitä, eikä vaan sen kuvan kautta tai inhoista sen kuvan kautta. Ja sitten, että jos on niinku yksikin ystävä, niin se riittää. Siitä kannattaa pitää kiinni. Kiitos Tuukka. Ole hyvä. Tähän ihan loppuun mä toivoisin, että sä keksit jonkun kysymyksen, minkä sä haluaisit, että meidän seuraava vieras saa kuulla ja jolla mä aloitan seuraavan haastattelun. Kuka se on? Mä en kerro. Mua aina kiinnostaa ihmisten päätökset, jotka niitä kaduttaa. Mikä on se päätös, joka sinua kaduttaa? Kiitos.